Ja oikein paljon tervetuloa tänne uuden postvideon pariin, jossa tällä kertaa meillä on yksi lähetys. Se on vähän erikoisempi lähetys, nimittäin se on tämän näköinen. Ja tämä on sellainen lähetys, mikä mulle lähetettiin itse asiassa, tai ei lähetetty, vaan annettiin mulle, kun olin tuolla Game Expoilla, Digi Expoilla, Game Expoilla, ihan sama mikä Expo, mikä siellä oli silloin. Mutta siellä Expoilla oltiin ja sieltä tuli yksi katsojista antamaan tällaisen mun käteen, niin hän antoi luvan avata sen videolla, niin avataan videolla ja katsotaan, että mitä mulle tultiin antamaan. Kerrankin oli suht helppo avata tää lähetys, ettei ollut teipattu ihan miljoonan osaan. Täältä tulee joku paperin pala, katsotaan sitä pian. Sitten tulee, mikäs tää on? Vautsi. Oho. Onks tää itse asiassa heitkinen, olisiko tää 3D tulostettu jopa? Katsotaan sitä tarkemmin pian, mut siis joo, ensinnäkin siis tämä mikä nyt se tuli, niin Zeldan tällainen Zeldan tää logo, tai tää, en mä nyt ihan tarkkaan tiedä mikä, mitä niinku virallisesti on. Okei, tää on pakko olla 3D tuosta. Siinä lukee vielä, tuossa alhaalla lukee vielä niinku Nindis, mä en tiedä näkyykö sitä kameralle. Ehkä jos mä teen tuotti valvasta, siinä lukee Nindis vielä. Oh my god, tää on ihan jäätävä nätti. Kyllä tää on pakko olla 3D tulostettu. Lähettää voi ihmeessä sanoa, että onko sitä oikeasti 3D tulostettu, mut mä en oo kertaakaan niinku. Tää on ensinnäkin mun eka esine ikinä, minkä mä oon 3D-tulostettuna saanut. Ja mä en oo koskaan edes kuullut, että kellä yksityishenkilö on 3D-tulostinta, niin tää on aika niinku wowde. Ja mä edelleen oletan, että tää on 3D-tulostettu. En mä nyt ihan sitä varma tietenkään oo, mutta mä olettaa. Tää vähän tuntuu semmoset materiaalit, kuitenkin sitä 3D-tulostus niinku esineet on tässä just noilla DigiExpoilla sun muilla kokeilemaan, niin tuntuu vähän semmoset materiaalilta kyllä, mikä olisi 3D-tulostettu, mutta tää on ihan jäätävä näyttö. Tää menee kyllä tonne mun hyllylle. Mut katsotaan sit tää kirje, kummonen tää on. Tää on täällä toisella puolella on ensinnäkin todella hieno linkki piirrettynä siihen. Tällainen vähän anime-tyylisempi linkki, tai Wind Waker-tyylinen linkki. Vähän tulee myös anime-linkki mieleen, mut kuitenkin Wind Wakerista luulisin ainakin. Täällä on Hey Nindis. Olen seurannut sinua New Super Mario Bros. Wii-pelailusta lähtien. Eniten olen kuitenkin tykännyt Xenoblade Chronicles-pelailusta. Yes! Hyvä, joku tykkää siitäkin. Jota eksyn katsomaan puoliksi vahingossa. Kirjan takapuolella on yritykseni piirtää Link. Se on hieno Link. Se on hyvä yritys, parempi yritys kuin mulla olisi ikinä. Mun pitäis kyllä joskus varmaan jakaa jotain mun mä en tiedä edes, että onks mun mitään piirustuksia tallessa, mut näette, että kuin hyvä maan piirtämään. Lähetän myös kirjanoissa 3D-printatun figuurin tämänhetkisen pelailusi liittyen. Eli tää oli 3D-tulostettu. Tosi hieno, tosi nätti. Figuria printatessa lanka meni solmuun ja tämän takia pari kerrosta jäi pois ja yksi meni syherryksi. Eli mä katsoisinkin vähän, että tässä oli niinku vähän sen tossa tuolla ilmeisesti vähän tommosta mennyt vähän syviä. Se mua kans vähän hämäs, että onko tää nyt 3D-printattu vai ei. Ja lisäksi tää takana sit tuolla vissinkin oli en tiedä näkyykö, on vähän semmoista, että just mä miettisin, että onko tää 3D-printattu, kun vähän tämmöstä on. Mutta mä en tiedä, että 3D-printauksessakin voi tollaista käydä. Mutta silti tosi hieno ja kyllä tää ehdottomasti, että ei noin niinku, ei noi isoja mitään virheitä ole, varsinkaan kun tää on muuten niin jäätävän nätti. Mutta joo. Kyllä tää ehdottomasti hyllyyn menee kuitenkin. Sitten mihin mä jäin? Tonne. Kyseinen näkyy parhaiten siipien pinnalla, joo, eli justiinsa tuolla, jos mä oon sormen taittu, joo, siellä. Pelailutoivomuksia minulla ei ole kuin yksi. Pokemon Dungeons Explorers of Time. Jos mä nyt oikein muistan, niin eikö noin Pokemon Mystery Dungeon pelit ollut 3DSlle tai DSlle tai jotain, että niitä ei ole mitään kotikonsolelle, niin tossa on se ongelmana vaan, että mulla ei ole mitään kaapparia 3DSlle, niin mä en voi niitä kuvata, ja sit emulaattoreja mä en oikein harrasta, niitä mä en oikein jaksa latailla ja koneelle, tai mitä mä en edes tiedä, että onks mitään hyvää 3DS-emulaattoria, koska mun muistaakseni toi on 3DS-peli, toi Explorers of Time, mutta en oo ihan sitä varma, mutta niin emulaattoreja mä en oikein viitti, ja sit just kun ei oo mitään kaapparia, ja niinku en mä viitti kamerallakaan kuvata vaan 3DS-näyttöä, koska niinku mulla on laatustandardeja ja mun mielestä siitä ei tule hyvän laatusta niinku oikein millään, että kuvaisi kameralla DS-näyttöä.
varsinkaan niin koko pelailun ajaksi. Et niin joku yksittäisen videon nyt voi niin ehkä tehdä DS:stä sun muusta, mutta en mä kokonaista pelailua oikein viitti, koska just sen laadun takia. Et sinällään en usko, että tosta tulisi, jos se nyt oli tolle jollekin käsikonsolille, mutta silti, jos joskus tulee kaappari, niin never say never, mutta tällä hetkellä ei ainakaan tule, koska se 3DS-kaapparit on hyvin hyvin kalliita ja nekin pitää 3DS pitää lähettää Amerikkaan sitä varten mun muistaakseni, että ne asentaa sen siellä ja sinne lähettää sen takaisin, se tulee postikuluja ja sitten ne asennuskulut ja kaikki tämmöiset, niin ne on hyvin kalliita ne 3DS-kaapparit sun muut. Mut kiitokset tosta ehdotuksesta. Sitten vielä lukee hyvää päivänjatkoa toivoo suurin fanisi Tommi. PS, figuuri kannattaa laittaa seinää vasten tai liimata jollekin jalustalle. Näin, eli tuon näköinen kirjassa, että vähän pääsee tuo linkki läpi, kun valo tulee. Tosta näkee ehkä paremmin näin. Sellainen kirja, tosta toisen puolella tosiaan oli toi linkki. Ja sitten oli tämä erittäin nätti 3D-printattu Zeldan logo, missä lukee Nindis siellä pohjalla. Et tää on niinku nättiä. Ja tää saa mutkin halumaan 3D-tulostimen, koska jos se saa niinku näin nättiä yksityiskohtaista jälkeä aikaiseksi, niinku siis vauchi. Vauchi. Suuri kiitos antajalle. En mä voi sanoa lähettäjälle enää, mutta antajalle, kuka tän posti mulle antoi. Oli tosi kiva nähdä messulla, kiva siinä rupatella vähän sen. Harmet piti tosiaan sit vähän kiireellä lähteä sitten PlayStation VR kokeilemaan, kun oli aika siihen varattu, mutta oli kiva kuitenkin nähdä ja jutella, ja kiitos paljon tästä. Ja näin, kiitokset katsojille, jos haluatte lähettää mulle fanipostia, niin tässä videon lopussa, en tiedä onko vielä tullut, mutta tulee ainakin klikkailtavia juttuja tähän ruudulle, mitä pystyy klikkailemaan ohjevideota, että mitä mulle lähettää, ja myöskin soittolistaa muihin postivideoihin, ja lisäksi nämä samat linkit tai videot löytyy tuota videon descriptionista alapuolelta, joten sieltä päästä myöskin klikkailemaan. Mutta näin, kiitos, suuri kiitos tuolle postin antajalle, ja suuret kiitos katselijoille, ja me nähdään ensi videoissa, ja ensi kertaan se on moi!